Heipä hei arvoisa videon katsoja. Nyt minäkin ajattelin tehdä sitten mielipidevideon. No en tiedä onko se niinkään mielipide, sehän on yleinen konsensus. Windows 11, Microsoftin uusi hieno tyylikäs käyttöjärjestelmä. No, mut sit sitä ei pysty ajamaan suurimmalla osalla maailman tietokoneesta tällä hetkellä. Siis aivan käsittämättömiä juttuja. Ensiksi tuli tää TPM-hulluus, että siellä pitää olla tämä niinku Trust Platform-sippi, ja se on niinku mun mielestä ihan älytön. Sitä ei ole aikaisemminkaan vaadittu, mutta sitä on tuettu totta kai. Siis sehän antaa sulle niinku hyviä tai hyvän tavan suojata sun järjestelmää niin sanotulta peukaloinilta, että se, niinku, se antaa sulle hyvän suojan. Mutta sitä ei pitäisi missään nimessä vaatia, koska siis tässä pitäisi edelleenkin luottaa käyttäjän omaan arvioon. Ja sitten muutenkin, kun ajatellaan nyt, kun ollaan niin vihreitä joka puolella, että kaikki kierrätys ja kaikki tietokoneen romu ynnä muuta, mitä tulee nyt tästä näin, koska yritykset kuitenkin menee siellä lampaana ja haluaa tämän uusimman käyttöjärjestelmän käyttöönsä. Ja sitten muutenkin sieltä tulee kohta, että Windows-serverit ei kohta tue mitään muuta kuin Windows 11 ja sitä seuraavia versioita. Niin sittenhän se vasta alkaa se, että tietokoneita ruvetaan pistämään niin sanottuun kierrätykseen sitten isot määrät. Ja se tulee tosiaan sitten näkymään. Et siellä on niinku tosi hyviä tietokoneitakin menee nyt niinku sitten hukkaa, mutta siis tämä TPM-juttu, sen pystyy periaatteessa korjata, se ei koske hirveän monta tietokonetta sinällään, että yleensä jos sä menet marketista tai sä ostat valmiin tietokoneen, niin siellä on se sitten pöytäkone tai kannettava, niin TPM on siellä ja melko hyvällä todennäköisyydellä se on vielä tämä kakkosversio, mitä sitten Windows vaatii. Mutta ongelma ei nyt ole pelkästään se TPM, vaan suurin ongelma on se, että tietokoneiden prosessoreiden täytyy olla tietyn aikakauden prosessoreita. Se on vähän epäselvää vieläkin, että minkä takia Microsoft on tehnyt tällaisen päätöksen, että sitä ei nyt pysty mukaan niin kuin i7-58-sarjan hasvelleillä ei pysty sitä pyörittämään, niin mä en tiedä. Siinä on joku tietoturva varmaan ajateltu, että näissä uusimmissa siveissä on sitten joku ominaisuus. Esimerkiksi se TPM voi olla sisäänrakennettuna ja näin poispäin. Joo. Mutta siis tämä on aivan järjetöntä, siis aivan totaalisen järjetöntä, että tällainen vaatimus on. Että ihmiset, niin kuin nytkin kun sä menet Windows-päivityksiin Windows 10, niin sinne ilmestyy siihen alas listaus, että tämä tietokoneesi ei ole Windows 11 yhteensopiva. Ja sitten on punainen semmoinen hälytysilmoitus siinä. Sitten sä painat oikealle tulevaa, oikealla puolella palkissa on ylhäällä, että tarkista tietokoneesi kunto. Ja niin kuin sitä, että tarkista, että onko se Windows 11 yhteensopiva. No sitten sut siitä toimitetaan sitten taas sellaiselle verkkosivulle, jossa sitten sanotaan, että osta uusi tietokone. Totta kai. Osta uusi tietokone. Hei, ostan nytte. Okei, mä ostin itse pari vuotta sitten. Mä teen siitä sen unboxingista ja sen mä taisin tehdä teksmätä kaksausvideonkin. Mut niinku, kuitenkin niin, tästä on jo 3-4 vuotta aikaa, kun mä sen tein. Ja suurin osa tosta mun pöytäkoneesta on vieläkin sitä. Siihen on sitten näytönohjainta päivitetty ja muistia ja kiintolevyjä, SSD-tä, M2-sta, NVMe, mitä nyt noita on, kaikenlaista tollasia on sinne sitten vuosien saatossa lisätty. Mutta prossu on pysynyt samana, emolevy on pysynyt samana, mulla ei ole TPM, mulla ei ole nyt yhteensopivaa prosessoria. Mutta joka tapauksessa mä oon vallan tyytyväinen tähän mun koneeseen, mä ajan siellä Linuxia ja mä ajan Windows 10 ja varmaan ajan sitä silloinkin vielä, kun siitä loppuu tuki sitten parin vuoden kuluttua, että sitten ei saa enää tietoturvapäivityksiä, mutta uusia ominaisuuksia siihen ei ilmeisesti nyt enää lisätä, kun kaikki
on laitettu siihen Windows 11 kehittämiseen. Ja siis jotenkin aivan käsittämätöntä. Mullahan oli tässä Insider Build Windows 11, mutta sitten kun ajattelin pistää niin kuin tosissaan hanttiin siinä, että TPM pitää olla. Pitää olla ne tietyt prosessorit ja muuta, niin että mä en saanut enää päivityksiä siihen Windows 11. Eli mä en saa enää virallista teitä pitkin päivityksiä siihen. Että jos mä nyt asentaisin sieltä vanhan builin, niin päivityksiä ei vaan enää tuu. On olemassa keinoja, miten sä edelleen saat. Sä voit vähän niin kuin hakkeroida sitä, tai tweakata, se on varmaan oikeampi sana, tweakata sitä Windows 11 Insider Buildia niin, että sä jatkossakin saat päivityksiä, mutta sitten siinä on aina se, että sit sun pitää ne tweakit ajaa uudelleen, kun tulee uusi buildi tai jotain vastaavaa, ja sitten ne ei välttämättä enää toimi, että pitää keksiä joku uusi. Että me ollaan aina vähän jäljessä siinä, että me tavallaan niin kuin pistetään kampoihin Microsoftille. Mutta mä en lähde siihen, siis kun mä en ole hyötynyt Windows 11 missään, missä mä sitä on ajanut. Mä en ole hyötynyt siitä. Mä en saa siitä mitään. Päinvastoin. Se on joka kerta oikeastaan siinä, kun mä käynnistän Windowsin ja Windows 11, mä rupean tekemään siellä jotain tai yritän tehdä jotain, niin se tilanne on semmoinen, että mitä että niinku asiat ei ole niinku järkevissä paikoissa. Haku on hidas. Haku on hölmö. Se on semmoinen. Esimerkiksi mä tykkään siitä, että semmoisen Gnomin kaltaisesta käyttöliittymästä, että ohjelman haku toimii koko ruudulla. Se on jotenkin luontevaa mulle. Ja Windows 11 nyt on poistettu nämä tällaiset ominaisuudet. Siellä ei, sä et tee hakuja enää isossa ruudussa. No tietenkin taas fiikkaamalla joo, voit ehkä jopa tehdä. Ja sitten on justi tämä, että taskbari on siitä on niinku riisuttu ominaisuuksia. Mä en pysty enää avata sieltä task manageria. Vaikka se on niinku pikkujuttu, joo, mutta siis mä käytin sitä tosi paljon. Mä käytin sitä, että mä vein hiiren kursorin siihen alas ja hiiren oikeata ja sitten siitä task manageri. Se oli vaan mun flow, että niin mä tein Windowsissa ja teen edelleenkin kympissä. Ja tämmösiä niinku tämä käyttöliittymäpuoli Windows 11, niin kun ne on semmoisia hölmöjä päivityksiä. Resurssien hallinnassa on nyt tämä uusi pikavalikko. Eli kun sä painat hiiren oikeata painiketta tiedoston kohdalla, niin sitten se antaa sulle semmoisen lyhyemmän listan kaikista ominaisuuksista, mitä sä voit tehdä. Ja sitten alhaalla on, että näytä lisää. Ja sitten sä näet niin kun sen vanhan perinteisen listauksen, missä on kaikki integroidut ohjelmat ynnä muut. Mutta nyt tämä uusi, niin sä joudut lisää klikkailemaan, että sä niin kun pääset niihin asioihin, mihin sun pitäisi päästä. Eli se huonontaa sitä flowta, miten sä toimit tuolla käyttöjärjestelmässä. Mä en ole sitten taas niin kun siitä teknisistä parannuksista, että taas mitä on siellä pellin alla, niin hirveästi vielä kiinnittänyt huomiota, että mikä siellä olisi parempaa. Periaatteessa se on vain yksi Windows 10 buildi. Siihen on tuotu näitä uusia käyttöliittymäosia, mitkä on huonoja, suoraan sanottuja huonoja. Se uusi käynnistän valikko on ihan hölmö. Se, minkä takia se on haluttu irrottaa sitä taskbarista, on jotenkin ihan käsittämätöntä. Ja sit se ei kuitenkaan voi käyttäytyä niin kuin sä haluat. Sä et voi suurentaa, pienentää sitä, sä et voi optimoida oikeastaan mitään. Et me muistetaan se, että kun Windows 10 asensi ja sit sitä ei aktivoinut, niin sehän esti sulta tekemästä muutoksia. Et sit se on vaan se joku tietynlainen se käyttökokemus, hyvin rajattu. Niin Windows 11 on nyt aktivoidullekin koneelle semmoinen hyvin rajattu. En mä tiedä, miten on tässä hakenut, mutta siis mä oon kyllä sitä mieltä, niin kuin, että Microsoft ampuu tässä kovasti itseään jalkaa. Ja olen aika varma, mä en lähde lyömään vetoa, mutta mä oon aika hemmetin varma siitä, että Microsoft tulee laskemaan näitä minimivaatimuksia siihen, koska eihän tässä ole mitään järkeä, että suurin osa nykypäivän tietokoneista menee niin sanotusti kaatopaikalle, koska
se on se käytäntö, mitä yritykset tekee. Niitä ei kiinnosta se, että niitä ei kiinnosta rupea viikkaamaan jotain käyttöjärjestelmää, että ne saa niin kuin Chrome Policyt ynnä muut toimimaan ja Windows tota noin, niin serverin puolen tota, verkko-ominaisuudet ynnä muut, että niin kuin, niille ne on tärkeitä. Niin silloin ne ottaa sen koneen ja heittää sen mieluummin menemään, kuin sen, että ne esimerkiksi jäisi jälkeen ja jäisi kymppiin. Että se me tullaan näkemään viimeistään 2 vuoden kuluttuu ihan älytön määrä hyvätasoisia tehokkaita tietokoneita, jos ei Microsoft tee tätä muutosta, niin me tullaan näkemään niitä myynnissä tai kaatopaikoilla. Että sinne kannattaa kyllä sitten mennä niin kuin ottamaan niitä vastaan sinne roskiksen etupihalle siihen odottamaan porteille, että antakaa ne koneet mulle, tehdään se Marko Vanhanen kikka siinä sitten, koska sieltä tulee hyviä koneita. Sieltä tulee todella hyviä koneita. Niin niitä ei missään nimessä kannata minnekään kaatopaikalle viedä, vaan antaa ne harrastajille, niihin asentaa Linuxit. Ja ne on vallan mainiota pöytäkoneita edelleen. Ja tämähän olisi myöskin sitten äärimmäisen hieno tilaisuus Linux-käyttöjärjestelmälle ylipäätänsä laajentua tuonne tota yritysmarkkinoille työpöytäkäyttöä. Ja nythän olisi niinku huippu se, että hei, et näinkö näitä on ihan huipputasokkaita. Vaihdetaan käyttöjärjestelmää, tehdään muutamia koulutuksia, missä opiskellaan se uusi käyttöliittymä vähän paremmin ja kerrotaan vähän, että miksi tämä muutos tehdään. Meillä on 2 vuotta aikaa. 2 vuotta on tosi vähän aikaa, mutta mä uskon, että tuommoinen iso yhteisö, mitä Linuxin ympärillä on, niin pystyisi lyömään sen läpi. Ja tota, työpöytähän on Linuxissa valmis. Monet sanoo, että se ei ole valmis, että Linux ei niin kuin työpöydälle tule, koska se ei ole valmis. Se on valmis. Se todellakin on valmis. KDE, Gnome. Gnome on niin erilainen, että se voi vähän pelottaa, mutta KDE. Ja sitten on Cinnamonia, siellä on vaikka mitä käyttöympäristöjä. Niitä kannattaa niin kuin ihan tosissaan miettiä nyt, kun sitä, että ruvetaan niin kuin siihen rumpaan, että 5 vuotta vanha kone heitetään pois. Kun nykyaikana 5 vuotta ei merkkaa enää mitään tehonkäytön kannalta. Ennenhän niitä koneita päivitettiin ihan sen takia, koska koneet ei jaksa enää pyörittää niitä, mitä yritykset ja koulut ynnä muut tarvitsee. Mutta sitä ongelmaa ei ole ollut viimeiseen 3 vuoteen. Viimeiseen 3 vuoteen ei ole ollut tämmöisiä ongelmia enää. Niissä on SSD, niissä on muistia. Ei ne myy enää 4 gigan muistilla varustettuja kannettavia esimerkiksi. Siellä on 8 gigaa. Se riittää vallan mainitusti ihan kaikkeen. Niin ja SSD, NVMe. Se on vielä enemmän, se on vielä yleisempi se NVMe-liittymällä varustettu SSD. Se on yleisempi nykyään kuin perinteiset SSD. Sitten justi näytönohjaimet on hyviä. Intelin oma 960, kun se on vaan 690, kun mä menen aina. Mä en muista vaan 6.3. Jo, kuitenkin integroidut näytönohjelmat ihan jees. Meillä ei ole enää sitä ongelmaa, että tehon vuoksi pitää päivittää uudet koneet yrityksiin, kouluihin ja näin poispäin. Niin, nyt ne meinaa sitä Microsoftilla, että koneet pitäisi päivittää sen takia, koska Windows 11 täytyy saada näin. Et tätä ei ole selkeästikään mietitty, että miten iso ongelma tämä tulee olemaan maailmanlaajuisesti ympäristön kannalta. Mä en ole mikään ympäristöaktivisti, mutta kyllä tämä nyt kuulostaa niin älyttömältä, että jengi rupeaa oikeasti heittämään menemään hyviä laitteita sen takia, koska Windows 11 pitäisi olla pyörimään. Eli ostetaan uutta. Käsittämätöntä. Aivan käsittämätöntä. Ja toivottavasti tämä ei mene läpi, että yritykset laittaisi jotenkin stoppia, mutta se miten ne tekee parhaiten sen, niin on se, että asentavat Linuxit. Meillä on Suomessakin hyviä yrityksiä, jotka voi lähettää kouluttajan sinne paikan päälle kertomaan, mikä Linux on. Sitä ei tarvitse niin tekniseksi tehdä, vaan kerrotaan sille loppukäyttäjälle vaan se, että mikä se idea on, että sitä ymmärtää käyttää. Ihan niin kuin on tehty aikaisemmin, oli ATK-ajokortti ja niissä oli Windowsit sisällä, niin sovellettiin Windowsin peruskäyttöä. Nyt mennään siihen Linuxiin. Ei se edes ole niin paljon erilaista. Siellä on kuitenkin se sellainen. Siellä on ne suurimmat osat varusohjelmista, mitä tarvitaan. Et niin kuin, se tietenkin, että on yksilöllisiä ohjelmia, mitä välttämättä ei Linuxissa vielä ole, mutta nyt on se trendi ollut jo pitkään. Et suurin osa niistäkin on siirtynyt verkkoon, eli niitä käyttää verkkoselaimien kautta. Linuxissa on
kaikkia standardia tukevat selaimet. Ne ohjelmat toimii Linuxissa, sitten ei ole mitään pelkoa, että ne toimis. Mutta totta kai, 2 vuotta aikaa, me kerätään tehdä siinä ihan hyvin sellainen testirandi. Katsotaan muutamilla käyttäjillä, muutamilla opettajilla, muutamilla työntekijöillä. Katsotaan sitä, että miten se voisi onnistua se Linuxin käyttö ihan niin kuin tosissaan. Että muutamat on sellaisia testikäyttäjiä siinä. Ne raportoi sitten eteenpäin, että onko tämä hyvä juttu vai eikö tämä ole hyvä juttu. Mikä on vaikeaa ja muuta. Sitten niihin puututaan. Sitten tulee konsultit ja tekee asialle jotain. Totta kai se maksaa, mutta se maksaa taatusti vähemmän kuin se, että mennään koko konekanta vaihtamaan sen takia vaan, että voidaan laittaa Windows 11 sinne. Se 11 tavallaan silleen, että asennetaan Windows 11, niin se ei tosiaan ole, niin kuin, se ei ole tärkeää. Et yrityksillä, koululla ja muilla on se, että ne palvelinten verkkoresurssit olisi sellaisia, että ne vaatii jossain vaiheessa Windows 11, niin se on niin kuin se ainut sitten, miksi ne sinne menee. Et sitä ei kannata vaihtaa sen takia ainakaan, että saadaan vaan uutta työpöydälle. Silloin kun se tehdään, että sen takia vaan päivitetään käyttöjärjestelmä, niin sitten mä sanoin, että suoraan Linuxia, että minkä takia tota edes mietitään. Palvelin puolella ihan sama juttu. Suurin osa asioista, mitä tehdään Windows-palvelimilla, voidaan tehdä jo Linux-puolella, on Office 365 kaltaisia palveluita paljon saatavilla. Niiden ongelma on nykyään vielä GDPR, tämmöistä, kun ne suurin osa tulee Jenkeistä tai muualta Euroopan ulkopuolelta. Niissä on niinku se ongelma vielä, että ne ei välttämättä ole GDPR yhteensopivia. Se on vakava juttu, sellaisia ei suositella missään nimessä. Mutta esimerkiksi Saksasta siellä on muutamia hyviä vaihtoehtoja tarjolla Itävallasta, Sveitsistä. Sieltä tulee, siellä on tämmöisiä avoimia ryhmätyösovelluksia tai palveluita, mitkä yhdistää pilven ja paikallisen palvelimen. Ja näitä, siis toimii niin kuin Office 365. Näitä on. Näitä nyt pitää rupea tutkimaan. Ja toivottavasti suomalaiset Linux-talot, konsultit ynnä muut, ottaa tästä kiinni, ottaa kopin tästä ideasta ja lähtee sitä, niin kun lähtee näitä tällaisia asioita viemään eteenpäin. Tämä on hirveän tärkeää. Ja nyt, se olisi, niin kun nyt meillä on ihan oikeasti kultakaivos tässä näin. Microsoft, jos se meinaa tosissaan pitää nuo järjestelmävaatimukset tollasena, niin tähän nyt ehdottomasti kiinni kuin sikalimppu. Mutta ei mulla enempää tästä. Tällaiset tällä kertaa. Heipä. Hei.